Olemme Annabelin kanssa menossa kävelylle. Ota lelu. Sillä välin kun Annabel leikkii, minä valmistan ruuan tuttipulloon, jonka otamme mukaamme. On miten herkullista. Puetaan hattu. Ja saappaat. Mennään kärryihin, Annabel. Onko noin hyvä olla? Mentiin! Ihana uima-allas! Tähänhän me jäämmekin! Mitä pidät vedestä, Annabel? Loiskitaan vähän jaloilla. Katso! Vedessä uiskentelee värikkäitä palloja. Katso, Annabel! Kuka uikaan luoksemme? Miten suloinen lammas! Katso! Se liikuttaa korviaan ja koipiaan. Voit silittää sitä, Annabel. On aika syödä. Tämä pullo on Annabelille. Ole hyvä. Lampaalle minä kerään ruohoa. Hyvä.
Annabelle, haluatko ruokkia lampaan? Lammas söi kaiken. Lammasta voi vielä ruokkia. Näin. Myös saappaissasi on lampaan kuvia. Viedään lammas mukanamme kotiin. Annabelle haluaa syödä. Minä valmistan hänelle puuroa. Ja pesen kurkun. Tule luokseni, Annabelle. Katso, tämä on kurkku. Se on kova. Kurkkua syödään haarukalla, sillä on 4 piikkiä. Ota haarukka. Hyvä, Annabelle. Hienosti sujuu. Söit loppuun. Puuroa taas syödään lusikalla. Tuon sen heti. Thank you.
Tämä on puurolusikka. Annabelle! Olet ihan puurossa! Puuro pitää syödä lusikalla. Mennään peseytymään ja vaihtamaan vaatteet. Opetellaan syömään lusikalla. Ota. Varovasti. Hienoa. Vielä lusikallinen. Annabelle oppi syömään lusikalla. Hän söi puuron loppuun. Hienoa. Sano kaikille heippa! Annabelle, herää! Hyvää huomenta! Ota tuttipullo. Haluatko pissalle? Totta kai! Vaipathan ovat kuivat. Mennään potalle. Istu pissalle. Minne olet menossa? Ei saa karata. Istuudu. Ensin täytyy pissata. Minä annan sinulle leluja. Katso, tämä on sieni. Ota. Ei, ei. Pysytään istumisasennossa. Katso, minulla on pikkukarhu. Annabelle, istu potalle. Ei saa karata. Kootaan pyramidi yhdessä.
Ei, et ole vielä pissannut. Laita pyramidin seuraava osa paikoilleen. Hienoa! Minne oikein haluat ryömiä koko ajan? Istu ja pissaa. Minä tuon uuden lelun. Katso tätä kirjaa. Annabel, oletko nyt pissannut? Hienoa! Puetaan vaipat varmuuden vuoksi. Hehehehe.